Tervehdys, mä olen Vokki ja jatkamme Laser Squadin pelaamista. Nyt tehtävä numero 3, Rescue from the Mines. Jälleen kerran tässä on muitakin mahdollisuuksia kuin tappaa vihollisen tiimi, mutta enpä usko, että on mahdollista päästä tätä läpi sillä, että pelastaa ne vankit ilman, että koko vihollistiimi on jo kuollut, joten aika samanlainen tehtävä kuin aikaisemmakin, mutta niin, vaikeustaso tähän välissä. Laitetaan se sama nelonen. Niin, eli samanlaista settiä kuin aikaisemmissakin kentissä. Mutta sanoisinko, että huomattavasti veemäisemmässä ympäristössä ehkä toisaalta, mutta toisaalta taas ei oikeastaan. Niin nyt olisi laittaa vaikka Private Stone ja Harris kolmosina. Ja Turner 2. Joo. Ja sitten tällä kertaa Marsekkeja. Mä en tiedä, onko se parempi ase, mutta toivotaan niin. Niin, mitähän mä olin sanomassa. Niin, tää kenttä on vähän semmonen. En tiedä, onko veemäisempi. Tässä on pitkiä käytäviä. Tosi paljon. Mut eiköhän siellä siltikin pääse kuitenkin piiloon nurkkien taakse ja näin. Ja sitten toisaalta vihollisella on kuitenkin vähemmän paikkoja mihin piiloutua. Täällä ei ole mitään pikkuhuoneita ympäriinsä. Eikä mitään sellaista. Mut no. Toi. Mä rupesin miettiä. Eiku niin, explosive pitäs saada. Joo, sehän se oli. Mä mietinkin, että tässä on aika paljon noita action pointsia. Tai action pointsia, kreditsiä. Että mitäs se nyt? Paljon se explosive oli? 19. Kun teoriassa mä tarvisin 3 räjähdettä, että tämän tehtävän voi suorittaa. Noi granaatit ei välttämättä riitä. Oh. Paljon se oli se? Onks tuolla toi enää 4000? Oh, ei, joo, ei siis asetta, vaan lipas siihen nää 4000. Noni. Joo, eli Harris ja Stone, ne on noi kovat tyypit. Taas, tää on vähän tämmönen sokkelo. Tuolla näkyy vankisellejä. Ja milläköhän. No, tässä oli muistaakseni vaan näin 2. Kaksi aloituspaikkaa. Ja sitten vihollistiimillä on se keskellä aloituspaikka ainoastaan. Mutta kun pelaa tietokonetta vastaan, niin se ei merkkaa mitään. Eli mä oletan, että ne on ympäri täällä luolastoa. Kukas tää oli? John Lann. Ei, hitto, mä unohdin varmaan nyt jo ne, että oliko siellä Harris ja kuka se toinen oli. Jolla oli ne sitten ne paremmat panssarit. Eli perussetillä lähdetään. Marsekin kävee. Ja kytikseen.
Tääkin voi... Tuolla on hyvä granaatin vaikka viholliselle noiden kahden kanssa, mutta... En mä usko, että ne käyttää... Tai ehtii käyttää edes granaatteja. Sitten... Täällä oli jo stamina poor. Noin. Change. Ja Marsekki päälle. Katsotaan skannerilla millainen tää oli. Jos. Ahaa. Vankit olis nyt aika hyvillä paikoilla itse asiassa. Noin kaksi on lähellä. Oikeeta yläkulmaa ja... No, toi vasen alakulma, niin se nyt on vähän... Vähän kyseenalainen sitten. Mut sillä puolen kenttää olisi kolme tyyppiä ja yksi voi lähteä sieltä juoksemaan. Teoriassa. Mut tää on nyt todennäköisesti kannattaa vaan kytätä ja poimia niitä yksitellen, kun alkaa tulemaan tänne suuntaan. Niin ja vois, on kanssa nyt kolme tyyppiä, neljä tyyppiä, viisi tyyppiä. Voitte nyt laskea nää alusta asti. Kuusi. 7 varmaan. 8. 9. Oletetaan, että niitä on 10. Eli... No, tässä ei nyt paljon voi. Periaatteessa ei kannattaisi lähteä liikkeelle. Vielä. Two enemy. Yes. Katsotaas. No. Otetaan 6 kertaa sinne. No niin, se tippui 2. Ja... No, sekin tippui 2. Eli 2 ammusta hukkaan ja action pointsit meni vähän hukalle, mutta toisaalta... Hetkinen kääntö ja pakko. Ei, samperi. Noin. Tää on nyt semiveemäinen tilanne, mutta... Jahas nyt. Näitä vankeja ei kyllä tarvisi olla vielä tässä kierrossa mukana. Ne on vaan ärsyttäviä, eli... Eli 2 tippuu, niillä on ehkä 8 jäljellä sitten. Katsotaan. Morale poor. Jahas. Nyt se otti jonkinnäköistä mietintätaukoa. Joo, se juoksuttaa päkeä niin kuin normaalistikin. Ei mitään rajaa. Joo, vähän tökkäsi aina toi. Välistä. Joo, se juoksuttaa porukkaa. Ai niin, olisi voinut laskea nyt nämä tyypit. Mutta mä oletan, että niitä on 8. Jaas, one enemy. Toi tuli sinne oikeeseen ylänurkkaan.
Tää on vähän tämmöstä. Joo. Vähän tyhmää kurkkimista. Next unit ja... Edetään nyt ihan vaan muodon vuoksi yksi askel. Ei voi sitä sanoa kämppäriksi. Noin. Sitten... Mikäs täällä on tilanne? Siellä on... Unit, Trooper Spados. Morale, Kyyt ja Stamina Pool. Ja taas tähdätään ohi ja toivottavasti osutaan. Oh. Action points 32. Ammutaan toista. No niin. Action points 26. Se on hyvä tilanne. Mut tää nyt on tässä vähän veemäinen tilanne, että... Mä en haluaisi liikkua tolla tavalla. Mutta... Mennään nyt tällä. Jos joku tulee selkään, niin ehkä sitten tulevaisuudessa muuttaa taktiikkaa varovaisemmaksi. Ainakin tolta osi. Niin ja no, taas unohdin laskea. Mitäs siellä on? Afraid ja Tiring. Great ja Good. Hmm. Officer Mars. Trooper Cook. Porukka juoksee. Niin joo, sun vähän kattoo, et niin suuntaa. Et juokseeko ne nyt painottaen tota oikeaa suuntaa vai mikä siellä on niinku meininki. Superb. Ja nyt on tämä. Taas vähän tommonen tyhmä kurkkiminen tossa. Mikäs tällä muuten mahtaa olla toi? Tän pitäisi edetä sinne selle ja kohden. Tää taas James. M4008 ammusta jäljellä. Eli ihan hyvä tilanne. Okei. Skipataas nyt noin vankit tosta suoraan ja sitten... Eli tää kävi kurkkaamassa oikeelle. Eli toin sanoin, tässä ei oo ketään ja toi pitää silmällä, ettei sinne tuukkaan ketään. Niitä voi livahtaa tonne vasemmalle sitten. Ja tuolta ei voi tulla ketään. Ok. Ei. Rohkeasti vain. Koska alkaa porukkaa tippua. Nas, Private Turner. Kukas se oli? Tämä. Taas antaa rallottaa. Okei, yhdellä tippuu. Nyt viisaammusta. Ei toista opportunity firea. Officer Cohen. Jahas. Turnerilla on kyllä onnen päivät siellä. Montakohan olisi täytynyt pitää silmällä vähän, että montako on tappanut. Nyt ne hyökkää kaikki tonne oikeeseen yläkulmaan.
se onkin sitten ihan kivaa, kun kaikki vahvat panssarit on täällä vasemmalla. Mikäli muistan oikein. Eli periaatteessa nyt kannattaisi keskittää joukkoja. Ei vitsi, mutta toi oli huono veto. Sen voi olla, että se joutuu tukemaan tätä toista pelaajaa. Toista pelaajaa, vähän hassusti sanottu tässä tapauksessa. No, fire. Ja... Täällä oli viisi ammusta jäljellä. Eiks vaan? Joo, meillä on nyt kaksi ammusta jäljellä. Mutta 32 action points, joo. Eli. Mitähän toi lataaminen vie? Jos se oli 12 pistettä, niin tää on loistava. Weapon is loaded. Just. Tämä ei ole loistava. Okei. Eli se lataaminen vie todella paljon action pointsia. Ja nyt se on kusessa. Ja tulee todennäköisesti kaikki tosta. Tällä tekoälyllä on vähän semmonen tapa ollut, että se sit ryssii yhdestä kohtaa koko porukka johonkin suuntaan. Tekään täällä. Joo. Katsotaan. Käykö huonosti. Kukan juoksee oikealle ja hitosti. Turner juoksi kans oikealle ja ylös. Mars oikealle ja ylös. Kuke oikealle ylös. Ne hyökkää kaikki sinne. Voi hitto. Mikäs tässä nyt on? Ei tolla vauhdilla ehdi apuihin ainakaan. Tää on todennäköisesti ihan turha tyyppi koko pelissä nyt tällä hetkellä. Two enemy. Kuulostaa hyvältä. Yksi, kaksi. Joo. Ammutaan heti viisi. Noin, kahdella tippu se. Ai, yhdellä. Nice. Okei, aiheuttaako action points 35. Tää on loistava tilanne vielä. Voi jättää vaikka siihen. Vähän nyt luulen, että sen nurkan takana on joku. Se ei sinällään vaikuta taktiikkaa mitenkään. No action pointsit täytyy käyttää silti vähän niinku tolla tavalla. Tietty, jos mä olisin jättänyt sen paikalleen, niin sillä voisi olla kaksi opportunity fireia tällä hetkellä, mutta... Ei auta. Katsotaan, miten käy. Noni. Harris. Joo. Se tippuu hienosti kahdella. Action Boys 29. Eli toi voi olla loistava tilanne. Noi Harris. Mitä? Joo, oli se siinä. Ei sinne. Taas kolme shottia.
Jaa, se tippui yhdellä. Okei. Just tätä mä tarkoitin, että ei niitä vankeja ehdi pelastaa. Tää päättyy aika hienosti. Hienosti tällä tavalla, niin kuin aina kolmostehtävän päättyy. Mä en tiedä, toi vaatis oikein niinku... Mä en tiedä. Vaatis aikamoista yrittämistä, että pystyy pelastamaan kaikki kolme vankia ilman, että tappaa vihollisen tiimiä. Jos nostaa vaikeustasoa korkeammalle, niin sitten ne voi tulla aggressiivisemmin ja kestää enemmän ja tappaa oman tiimi. Jos laittaa ykkösvaikeustason, ne voi mennä ihan siihen pinkispalloina ympäriinsä tehdä samat. Ja ne on helpompi vielä tappaakin, niin... En tiedä. Onkohan kukaan koskaan pelastanut edes noita kaikkia ja voittanut sillä tavalla tuota tehtävää. Toi on vähän semmoista. Mutta ei mitään. Siinä oli tehtävä 3 ja... Katsotaan. Se meni nopeammin kuin mä luulin. Ensi kerralla tehtävä 4. Ja kiitoksia, jos tähän asti jaksoit katsoa.